Oletko koskaan katsonut jotakin fyysistä suoritusta, joka näyttää ulospäin niin kuin täysin vaivattomalta? Ehkä vähän jopa lasten leikillä, kuten lattialla pallona pyöriminen. Joo, se näyttää aina niin kadehdittavan helpolta. Nimenomaan. Mutta sitten kun yrität sitä itse, näytät ja tunnet itsesi enemmänkin kuivalle maalle viskatulta kalalta, joka vaan räpiköi epätoivoisesti päästäkseen ylös. Kuulostaa tutulta, joo. Se on se klassinen reaktio. Tervetuloa tämänkertaiseen syväkatsaukseen. Tänään me selvitämme yhdessä sinun kanssasi, miksi tuo yksinkertaiselta näyttävä liike on kaikkea muuta kuin yksinkertainen. Käsittelyssämme on poikkeuksellisen tarkka analyysi. Kyllä, Biopilates paristudion perustajan Caroline Berger de Feminian kirjoittama dokumentti. Aivan, ja kyseessä on siis yksi Pilates-metodin tunnetuimmista liikkeestä, rolling like a ball, eli pallona pyöriminen. Tämä liike on kieltämättä yksi niistä, joita katsotaan usein vähän alaspäin. Niin, sellainen välipala. Just näin, sellaisena hauskana siirtymänä raskaampien liikteiden välillä. Mutta Femienin tekstit paljastavat, että kyseessä on itse asiassa täydellinen synteesi voimaa, kontrollia ja liikkuvuutta. Se on äärimmäisen monimutkainen mestariluokka kehonhallinnasta. Mestariluokka jopa. Todellakin. Ei se ole mikään irrallinen temppuharjoitus ohjelmassa, vaan keino opettaa hermostollemme dynaamista asennonhallintaa. Ja juuri tuon takia olemme täällä tänään, riippumatta siitä, oletko intohimoinen treenaaja vai ihminen, joka haluaa vain ymmärtää omaa fysiologiaansa paremmin. Tai suojella selkärankaansa arjessa. Niin, se on ehkä se tärkein. Tämä analyysi purkaa sen biomekaniikan tavalla, joka tulee muuttamaan käsityksesi keskivartalon voimasta täysin. Okei, puretaanpa tämä osiin. Ajattele riippusiltaa. Okei, riippusil. Vertaiselta, ehkä jopa vähän kevyeltä rakennelmalta. Mutta kun tarkastelet sitä insinöörityötä sen takana, tajuat, että silta pysyy pystyssä ja vakaana vain siksi, että siellä on ne 10 vaijerit. Nimenomaan. Tuhansia eri vaijereita vetävät ja jännittävät toisiaan täysin millintarkkassa tasapainossa. Pallona pyöriminen vaatii kehon sisällä tismalleen tuollaista riippusilan kaltaista jännitysten tasapainoa. Tuo riippusilta-ajatus on muuten erinomainen tapa hahmottaa se, mitä kehossa tapahtuu. Ja se, mikä tekee tästä niin vaativaa, on se, että tuo tasapaino on rakennettava valmiiksi jo ennen kuin kehossa tapahtuu yhtäkään varsinaista liikettä. Eli ei voi vaan hypätä matolle ja antaa mennä. Ei todellakaan. Emme siis voi vain käpertyä sikioasentoon ja toivoa parasta. Kaikki lähtee millintarkasta alkuasennosta. No, käydäänpä läpi tuo lähtöasento, koska Femini omistaa sille huomattavan osan analyysistään. Ennen kuin voimme pyöriä, meidän on rakennettava itse se pallo. Kyllä, istutaan matolla niin, että paino on viety aavistuksen istuinluiden taakse. Okei, eli vähän niin kuin tasapainoillaan siinä takapuolen päällä. Just niin. Jalat ovat koukussa ja puristettuina tiukasti yhteen. Ja nilkkat on ojennettu, eli ollaan plantaarifleksiossa ja varpaat hädin tuskin koskettavat lattiaa. Katse suunnataan vissiin jonnekin. Katse on suunnattu tiukasti omiin polviin ja kädet sijoitetaan säärien tai polvien alle, mikä kuulemma auttaa stabilisoimaan lapaluut. Mutta tässä tulee se isoin kysymysmerkki. Se kaikkein kriittinen yksityiskohta, jonka Femine lastaa esiin, tapahtuu lantion alueella. Aivan, se on se ydin. Meidän pitäisi vetää suoluluun etuyläkärki, eli se IAS, kauas reisiluista, jotta alaselkään syntyy täydellinen lannerangan fleksio, eli se niin sanottu C-kaari. Se on todella tarkka liike. Mutta odota hetki, yleensähän meille huudetaan kuntosaleilla ja kaikissa työergonomia-oppaissa, että selkä pitää ihan viiva suorana, kun nostetaan ja liikutaan. Älä koskaan pyöristä selkää. Joo. Nimenomaan. Älä koskaan pyöristä selkää. Ja nytkö meidän pitääkin yhtäkkiä pyöristää se ihan tarkoituksella? Miksi tämä ei ole ihan suora resepti johonkin välilevyn pullistumaan? Tämä onkin yksi yleisimmistä väärinkäsityksistä, kun puhutaan selkärangan fleksiosta, eli pyöristämisestä. On täysin eri asia pyöristää selkä passiivisesti raskainen painojen alla. Jolloin se kuorma iskee suoraan niihin nikamiin. Aivan, se on vaarallista, mutta on eri asia luoda aktiivinen ja tuettu C-kaari täysin ilman ulkoista kuormaa. Mikä tässä on kiehtovaa, on se mekanismi, jolla tuo kaari tuetaan. Miten se siis tapahtuu? Kun me vedämme lantiota tuohon asentoon aktiivisesti, se kytkee päälle syvän poikittaisen vatsalihaksen, transversus abdomineksen sekä lantionpohjan lihakset.
Eli se ei olekaan vain sellaista löysää selän pyöristämistä, vaan ikään kuin sisältäpäin tapahtuvaa paineen luomista. Juuri niin. Nämä lihakset toimivat yhdessä kuin luonnollinen anatominen korsetti. Anatominen korsetti, okei. Niin, ne kietoutuvat selkärangan ympärille ja luovat vatsaonteloon paineen. Se paine pitää nikamat turvallisesti erillään toisistaan siitä fleksiosta huolimatta. Aika siistiä. Entä ylävartalo? Samanaikaisesti ylävartalossa lapaluiden stabiloijat, kuten esimerkiksi suunnikaslihakset, tekevät töitä estääkseen rintarankaa romahtamasta eteenpäin. Se on äärimmäisen aktiivinen tila, ei yhtään passiivinen. Tuo korsettiajatus on kyllä loistava. Ajattelen heti sellaista painonnostajaa, joka kiristää sen paksun nahkavyön vyötärölleen ennen jotain todella raskasta maastavetoa. Joo, just tuollainen vyöilmiö. Niin, tukeakseen sitä keskivartaloa. Tässä me luomme tuon saman vyön ihan vain omilla syvillä lihaksillamme, ja siksi selkäranka kestää pyöreän muodon turvallisesti. Mutta minun on pakko haastaa tätä asentoa hieman lisää. Anna tulla vaan. Jos minä istun siinä matolla, puristan jalkoja tiukasti yhteen, varpaat on ilmassa ja vedän polvia ihan lähelle rintaa, eikä tämä ole silloin ihan puhdas lonkankoukistajaliike. Niin, siltähän se äkkiseltään näyttää. Looginen päätelmä, ja se on myös se syy siihen, miksi varmaan 90% ihmisistä tekee tämän liikkeen alun perin ihan väärin. Niin, koska se tuntuu helpommalta reisissä. Niin. Jos ajattelet vain polvien vetämistä rintaan, lonkankoukistajat tekevät kaiken työn. Mutta Fenmayemien muistiinpanoissa piilee ratkaisu tähän konfliktiin. Kyse on siitä, miten jalat ja lantio pakotetaan yhteistyöhön isometrisen työn kautta. Isometrisen. Tarkoitatko siis sitä, että lihakset jännittyvät, mutta mikään nivel ei liiku mihinkään? Täsmälleen. Jalkojen lähentäjien eli sisäreisien on tehtävä koko ajan töitä puristaakseen niitä jalkoja yhteen. Okei. Ja samaan aikaan vatsalihasten tehtävä on pitää se etäisyys lantion etuosan ja reisien välillä ihan juuri oikeina. Jos annat vatsalihasten jännityksen herpaantua hetkeksikään, reisiluut lähestyvät lantiota liikaa. Ja silloin ne lonkankoukistajat ottavat heti kaiken työn vastaan ja menevät aivan jumiin. Joo, ja sitä kutsutaan hypertoniaksi. Ne ylijännittyvät. Ja tässä tulee anatomian todella mielenkiintoinen piirre. Kun lonkankoukistajat ylijännittyvät tällä tavalla, hermosto lähettää signaalin, joka itse asiassa inhiboi eli estää vatsalihasten optimaalisen supistuksen. Siis mitä? Hermosto sammuttaa vatsalihakset? Periaatteessa kyllä. Vatsalihasten tuki pettää välittömästi ja se huolella rakennettu turvallinen C-kaari rikkoutuu, joten se alkuasento ei todellakaan ole mikään staattinen poseeraus. Se kuulostaa pikemminkin taistelulta. Sitä se on. Se on jatkuvaa, armotonta köydenvetoa eri lihasryhmien välillä, jossa vatsalihakset yrittävät pitää ne lonkankoukistajat kurissa. Vau, yritä vaan visualisoida tuon jännityksen määrän. Olen siis tilanteessa, jossa jalkani yrittävät puristua kasaan, vatsalihakseni yrittävät vetää lantiota poispäin, selkä on pyöristetty, mutta tuettu. Ja kaikki tämä ennen kuin on tehty yhtään toistoa. Niin. Tuntuu, että koko keho tärisee jo ennen kuin ollaan edes liikuttu senttiäkään, mutta entä kun tämä staattinen pallo on nyt vihdoin rakennettu, ja on aika laittaa se liikkeelle? Oletan, että haasteena ei ole enää vain sietää tuota jännitystilaa. Ei, se pitää nyt säilyttää samalla kuin liikutaan. Niin, taaksepäin ja eteenpäin. Se on se todellinen testi. Femini asettaa hyvin tarkan rajan liikeradalle tässä pyörähdyksessä. Kun lähdemme rullaamaan taaksepäin, liike saa edetä vain yläselkään asti. Mihin asti tarkalleen? Lapaluiden alareunaan tai korkeintaan niiden väliin. Se ei saa missään olosuhteessa edetä niskaan tai päähän asti. Odota. Olen kyllä nähnyt ihmisten tekevän tätä niin, että he rullaavat ihan sinne takaraivollen asti, jolloin jalat käyvät melkein jossain katossa. Sitä näkee aivan liikaa. Miksi se on niin ehdottomasti kiellettyä? Koska silloin kehon paino ja liikeenergia kohdistuvat suoraan kaularankaan asennossa, jossa niska on jo valmiiksi hieman pyöristynyt. Tämä aiheuttaa kaularangan yliojennuksen hyperfleksion. Auts. Se ei kuosta hyvältä. Ei.
Se altistaa niskanivelet ja välilevyt valtavalle, aivan tarpeettomalle paineelle. Rullaus taaksepäin on aloitettava vatsalihasten tietoisella supistuksella, joka siirtää painopistettä taaksepäin. Ei siis vain kaatumalla ja toivomalla parasta. Ei missään nimessä kaatumalla. Puhutaanpa vähän tuosta kaatumisesta ja vauhdista. Kun luin näitä muistiinpanoja etukäteen, mieleeni nousi eräs tietty vertauskuva. Kuvitellaanpa hetki keinutuolia. Okei, keinutuoli. Keinutuolihan liikkuu eteen ja taakse pehmeästi ja saumattomasti, koska sen jalakset ovat täydellisen jäykkejä ja niissä on tarkka kaari. Aivan, se muoto pysyy. Mutta mitä tapahtuisi, jos tuolin puiset jalakset muuttuisivatkin yhtäkkiä keitettyksi spagetiksi siinä puolivälissä keinumista? Tuolihan romahtaisi lattialle välittömästi, eikö vain? Haha, todellakin romahtaisi. Ihmiskehossa nuo vatsalihakset ovat se voima, joka pitää meidät jäykkänä täydellisesti kaartuvana puuna sen sijaan, että valahtaisimme spagetiksi lattialle. Tuo keinutuolivertaus on paljon kuvaavampi kuin pelkkä rullaava pallo. Keinutuolin liike on puhdasta fysiikkaa, joka perustuu nimenomaan sen muodon pysyvyyteen. Ja siihen, ettei se muoto anna periksi. Ja se tuo meidät tähän liikkeen toiseen ehdottomaan sääntöön. Se on tehtävä täysin ilman vauhtia. Ei mitään momentumin eli liikeenergian hyväksikäyttöä. Mutta eikö ihmisen luontainen reaktio ole juuri se, että kun olemme siellä selällämme ja haluamme ylös, me yksinkertaisesti potkaisemme jaloilla vähän vauhtia tai heitämme päätä ja hartioita voimakkaasti eteenpäin. Se on täysin luontainen reaktio, ja juuri siksi sitä vastaan on taisteltava ihan tietoisesti. Jos pyörähdys ylös takaisin lähtöasentoon nojaa siihen, että heilautat jalkoja tai nykkäiset ylävartalolla, menetät välittömästi sen yhteyden syviin stabiloiviin lihaksiin. Eli huijaat itseäsi. Nimenomaan. Momentum hoitaa homman niiden lihasten puolesta. Se on koko harjoituksen hukkaan heittämistä. Vatsalihastesi on pakotettava keho takaisin ylös, säilyttäen täsmälleen sama etäisyys polvien ja kasvojen välillä kuin silloin, kun aloitit. Juuri niin. Juuri niin. Eli jos ymmärrän oikein, vatsalihakset ovat se ainoa asia, joka estää minua kaatumasta liian pitkälle taakse niskaan asti, ja ne ovat myös se ainoa voima, jolla vedän itseni kakaisin ylös tasapainoon. Ilman, että jalat lätsähtävät sinne lattiaan. Kyllä. Se vaatii aivan uskomattoman fookusta. Miten ihmeessä keho edes pystyy säätelemään tällaista, kun me olemme periaatteessa vapaassa pudotuksessa taaksepäin? Tässä kohtaa feminien analyysi tuo lukaan elementin, jota usein pidetään vähän niin kuin vain rentoutumiskeinona, mutta joka on tässä silkkaa neurologiaa. Hengityksen. Hengityksen. Kyllä. Hengitys on se kytkin, jolla hermosto saadaan pidettyä mukana tässä rullauksessa. No avaa tätä vähän. Miten ihmeessä hengittäminen estää minua romahtamasta spagettiksi? Vedetäänkö ilmaa sisään ennen kuin pyörähdetään? Kun lähdet kaatumaan taaksepäin, sinun aivoesi selviytymismekanismi herää, tasapaino järkkyy. Tyypillinen fysiologinen stressireaktio tähän on se, että jännitämme niskan, vedämme hartiat kohti korvia ja pidätämme hengitystä. Oikeastaan aika tuttu tunne, kun meinaa kaatua. Feminiin ohjeistus kuitenkin vaatii jotain muuta. Sisäänhengitys tapahtuu vain valmistautuessa ja itse pyöräydys taaksepäin synkronoidaan voimakkaan uloshengityksen kanssa. Odota, miksi juuri uloshengitys liikkeen vaikeimmissa vaiheessa? Eikö ilma rinnassa pitäisi meidät vakaana? Ei tässä tapauksessa, koska kun hengität voimakkaasti ulos, palleasi nousee ja vatsaontelon paine kasvaa. Ja samalla lantionpohja aktivoituu voimakkaammin. Aivan, eli se tuo lisää tukea. Tämä lisääntynyt paine ikään kuin sementoi lannerangan asennon juuri sillä millisekunnilla, kun se altistuu liikkeen tuomalle kuormalle. Okei, tuo käy täysin järkeen fysiikan kannalta. Ja lisäksi sympryloitu uloshengitys viestii meidän parasympaattiselle hermostolle, että tilanne on täysin hallinnassa. Se estää niitä hartioita nousemasta paniikkinomaisesti ja ylläpitää kehon ja mielen yhteyttä. Se on todella mielenkiintoista. Se on siis niin kuin joku suora koodi, jolla hakkaaroimme kehon oman hätäjarrun, jotta emme vain panikoi taaksepäin mentäessä. Se pakottaa aivot pysymään tietoisena siitä, mitä lihaksia oikeasti käytetään. Mutta ollaanpa ihan rehellisiä tässä välissä. Koska olemme juuri purkaneet sen, miten absurdin vaativaa tämän liikkeen oikeaoppinen suorittaminen on, mitä tapahtuu, kun keho kaikesta huolimatta alkaa huijata? No, ihmisen kehohan etsii aina sen helpoimman reitin. Nimenomaan.
Ihminen on mestari löytämään vähimmän vastustuksen tien. Jos nuo syvät vatsalihakset väsyvät edes pikkusen toiston aikana, me alamme taattusti repiä sitä vauhtia reisillä ja niskalla. Sitä tapahtuu jatkuvasti tunneilla ja onneksi asiantuntijat tunnistavat tämän meidän inhimillisen ominaisuuden. Modifikaatiot ja apuvälineet nousevat tässä kriittiseen rooliin. Mitä ne modifikaatiot voisivat olla? Ensimmäinen ja aivan se yksinkertaisin askel on pitää jalat maassa lähtöasennossa ja keskittyä pelkästään pienen C-kaaren hakemiseen ja lannerangan mobilisaatioon. Siis täysin ilman sitä taaksepäin rullaamista. Okei, se kuulostaa turvalliselta tavalla hahmottaa se lantiokulma ihan rauhassa. Mutta Femini puhuu myös ulkoisten apuvälineiden käytöstä, kuten FlexBandin eli sellaisen vastuskuminauhan ja Fitness Circlen eli pilatesrenkaan käytöstä edistyneemmille. Kyllä, ne ovat loistavia työkaluja. Ja tässä koin itse ihan todellisen aha-elämyksen lukiessani näitä meidän materiaaleja. Ajattelepa vaikka tyypillistä kuntosaliharjoittelua. Niin. Kun me lisäämme johonkin liikkeeseen kuminauhoja, renkaita tai painoja, teemme sen lähes poikkeuksetta ihan vain siksi, että haluamme liikkeestä fyysisesti raskaampaan, eikö niin? Joo, yleensä halutaan väsyttää lihaksen nopeammin tai kasvattaa voimaa. Aivan. Mutta feminien ajattelussa nämä työkalut eivät olekaan olemassa vain vastuksen lisäämiseksi. Niiden ensisijainen tarkoitus on auttaa aivoja ymmärtämään liikettä paremmin. Tuo on kyllä erinomainen huomio sinulta, ja se johtaa meidät suoraan kinesteettisen tietoisuuden, eli feminien termein kinesthetic conscious, ytimeen. Mitä se käytännössä tarkoittaa tässä liikkeessä? Kyse on siitä, miten aivot kartoittavat kehon asentoa tilassa tai avaruudessa. Otetaan esimerkiksi se pilatesrengas. Kun asetat renkaan polvien väliin ja joudut aktiivisesti puristamaan sitä kyseisessäsi asennossa, annat aivoillesi todella selkeän fyysisen palautteen. Köyden vetovertauksesta, kun nuo jalkojen lähentäjälihakset tekevät isometrisesti töitä ja puristavat sitä rengasta. Niin, isometrinen jännitys. Aivan. Se toimii ikään kuin neurologisena ankkurina. Se estää koko lantion linjausta hajoamasta ja varmistaa, etteivät ne pahamaiset lonkankoukistajat ota valtaa ylös noustessa. Rengas antaa siis ihotuntoaistin kautta hermostolle herätyskellon. Tyyliin, hei, me käytämme näitä lihaksia nyt. Just näin. Lihaskäämien kautta tulee suora palaute. Aivan. Koska nykyihminen istuu niin järkyttävän paljon, aivomme ovat saattaneet suorastaan unohtaa, miten tietyt syvät lihakset kytketään oikeasti päälle. Se on ihan totta. Olemme vähän niin kuin sokeutuneet omalle kehollemme. Ja se rengas on kuin jotkut apupyörät hermostolle, joka ohjaa sen taas oikealle raiteelle. Ja sama varmaan pätee myös siihen kuminauhaan. Jos laitan nauhan jalkapohjien ympäri ja pidän päistä kiinni. Se antaa sinulle konkreettisen vektorin, jota vasten työskennellä. Jos alat menettää sen C-kaaren ja jalat karkaavat, kuminauhan jännitys muuttuu välittömästi. Ja aivot rekisteröivät sen virheen heti. Heti. Nämä työkalut pakottavat sinut olemaan täysin rehellinen liikkeen kanssa. Et yksinkertaisesti voi käyttää jotain huijaavaa momentumia tai vauhtia, jos sinun on samalla hallittava sen ulkoisen työkalun tuottamaa jatkuvaa jännitettä. Eli ne tekevät harjoittelusta paitsi raskaampaa myös huomattavasti älykkäämpää. Älykkäämpää, nimenomaan. Se on hienosti muotoiltu, harjoitellaan älykkäämmin, ei vain sokeasti kovempaa. On kyllä oikeastaan aika pysäyttävää tajuta, miten valtava määrä tietoa anatomiasta, biomekaniikasta ja jopa hermoston psykologiasta voidaan pakata yhteen tällaiseen liikkeeseen. Varsinkin liikkeeseen, joka on ohi ehkä 2-3 sekunnissa. Niin, mutta entä se iso kuva sitten? Mitä tämä kaikki siis todellisuudessa tarkoittaa meille arjessa? Miksi sinun pitäisi välittää jostain lannerangan fleksiosta, transversus abdominiksen aktivaatiosta tai isometrisestä tuesta? Se on aina se tärkein kysymys. Tämän syväkatsauksen keskeinen sanoma on mielestäni tämä. Todellinen, toiminnallinen keskivartalovoima ei ole sitä, että teet satoja istumaan nousuja lattialla kaulaasi repien. Kuka tahansa pystyy mekaanisesti toistamaan tuollaista koukistusta, mutta se ei ole aitoa voimaa. Aivan. Todellinen voima on kykyä luoda erittäin tarkka, sisältäpäin tuettu muoto ja kykyä ylläpitää tuota tukea dynaamisesti samalla kun keho liikkuu tilassa tai altistuu odottamattomille voimille. Ja se on hengityksen käyttämistä suojakilpena. Just niin. Ja sitä, että syvät stabiloivat lihakset reagoivat juuri oikealla millisekunnilla suojellen meitä.
Se on erinomainen yhteenveto. Ferimynien analyysin painoarvo ei lepä vain siinä, miten taitavasti suoritut siellä pilatesmatolla. Niin, eihän me eletä elämäämme maton päällä. Ei todellakaan. Tämänkaltaisen liikkeen ja tämän tason kinesteettisen hallinnan omaksuminen siirtyy vääjäämättä jokapäiväiseen elämään. Kun opit kontrolloimaan rankaasi näin hienovaraisella ja tietoisella tasolla, se alkaa näkyä heti parempana myhtinä, vaikka kävellessäsi. Ja varmaan myös vammojen ennaltaehkäisyssä. Ehdottomasti. Se hiloutuu osaksi sun koordinaatiotasi ja vähentää sitä loukkaantumisriskiä ihan kaikessa arjen liikkumisessa. Opetat kehoasi toimimaan taloudellisesti, turvallisesti ja yhtenäisenä ketjuna. Tuo yhtenäinen ketjun ajatus on juuri se, mihin haluan tämän meidän katsauksen tänään päättää. En kuitenkaan halua päästää sinua aivan vielä takaisin sähköpostien tai arjen askareiden pariin. Vielä on yksi ajatus koeteltavana. Aivan. Eli otetaan tähän loppuun vielä pieni ajatusleikki. Koko tämä keskustelu pallona pyörimisestä ja Fimnien periaatteesta tuo väistämättömät mieleen sen, miten olemme ehkä matkan varrella kadottaneet jotain aivan olennaista omasta kehostamme. Miten niin kadottaneet? No mietipä tätä seuraavan kerran, kun elämässäsi tapahtuu jotain ihan arkista. Vaikkapa pudotat avaimesi maahan tai joudut kumartumaan nostamaan pudonneen kynän toimistolla. Pysähdy ihan sekunniksi ja havainvoi omaa selkärankaasi. Jännittäen niskaa ja pidättäen hengitystäsi. Ja peläten sitä salaista vihlausta jossain alaselässä. Just sitä vihlausta. Vai onko kehossasi jäljellä edes pieni ripaus samanlaista dynaamista, nestemäistä selkärangan kontrollia ja saumatonta joustavuutta kuin pikkulapsella? Lapsethan rullaavat lattialla täysin vaivattomasti. Niin, rullaavat leikkiessään täysin vapaasti ja hengittävät samalla ihan luonnollisesti. Ehkäpä suuri osa siitä, mitä me sokeasti kutsumme aikuisian kömpelyydeksi, kulumiseksi tai niiksi tyypillisiksi iän tuomiksi selkäkivuiksi. Niin. Ei olekaan mitään väistämätöntä biologista ikääntymistä. Mitä jos se onkin vain sitä, että olemme vuosikymmenten istumisen ja huonojen liikeratojen myötä yksinkertaisesti unohtaneet, miten oma ihmeellinen kehomme rullaa, hengittää ja joustaa turvallisesti. Jätämme sinut pohtimaan tätä.